Moi! Katsotaan tällä videolla verrantoa. Verranto on semmoinen matemaattinen työkalu, jonka avulla voidaan laskea ja ratkaista erilaisia tehtäviä. Verranto sopii monenlaisiin tehtäviin, mutta se on vain yksi työkalu sitten sen tehtävän ratkaisuun. Verrannossa me ratkaistaan yhtälöä, jonka nimi on verranto. Ja verrantoja on olemassa suoraan verrannolliset tehtävät ja kääntäen verrannolliset tehtävät. Tämä verranto sopii esimerkiksi tällaiseen tehtävään, mikä minulla on tässä esimerkkinä, että miten saatu palkka muuttuu, kun työtunnit muuttuu jollain tavalla. Se esimerkkinä on tämmöinen, että jos 5 tunnin työllä saa palkaksi 85 €, niin kuinka paljon pitää tehdä töitä, jotta palkaksi saisi 250 €? Näissä verrantotehtävissä on aina 2 asiaa, jotka muuttuu jollakin tavalla. Tässä tehtävässä meidän palkka halutaan, että se muuttuu. Me halutaan, että se palkka muuttuu 85 € 250 €. Ja sitten mietitään, että kuinka paljon pitää tehdä töitä, jotta semmoisen rahasumman itsellensä saa. Tämäkin tehtävä voidaan ratkaista ihan toisellakin tavalla, mutta katsotaan, miten tämä ratkaistaan verrannon kanssa. Tässä kyseisessä tehtävässä niin me tehdään semmoinen taulukko, jossa on nämä 2 asiaa, joista siinä tehtävässä on kyse. Tässä tehtävässä on kyse työmäärästä, tunneista ja sitten palkasta. Ja me laitetaan ne taulukkoon nämä otsikot, että kysymys on työmäärästä ja palkasta. Ja sitten me kerätään siitä tehtävästä sinne taulukkoon ne tiedot. Ja nyt me tiedetään, että me tehdään 5 tuntia töitä ja saadaan palkaksi 85 €. Niin pistetään se työmäärä 5 tuntia tuonne työmääräsarakkeeseen ja sen viereen 85 €. Eli 5 tunnin työllä saat palkkaa 85 €. Nyt kun tehtävä jatkuu ja tulee varsinainen kysymys, niin kuinka paljon pitää tehdä töitä? Merkitään sitä tuntematonta työmäärää X:llä. Kuinka paljon pitää tehdä töitä, jotta palkaksi saisi 250 €? Ja tämä toinen rivi siinä taulukossa on sitten tämän näköinen. Ja verrannossa me lähdetään ratkaisemaan tätä X:ää, sitä työmäärää, jolla tuo palkka olisi mahdollinen. No, mennään eteenpäin. Tämä työmäärä ja palkka on suoraan verrannollisia. Tarkoittaa sitä, että jos palkka kasvaa, pitää työmääränkin kasvaa. Eli nyt meillä palkka kasvaa 85 € 250 €, niin jos sä saat lisää palkkaa, niin kyllä sun pitää tehdä lisää töitä. Eli molempien pitää nyt kasvaa. Silloin tämä verranto on suoraan verrannollinen. Eli palkka ja työmäärä ovat suoraan verrannollisia asioita. Mitä enemmän teet töitä, sitä enemmän saat palkkaa. Nyt tästä taulukosta me lähdetään tekemään sitä matematiikkaa. Eli me tehdään tästä taulukosta verranto. Ja verrannossa ne tiedot, jotka on tässä taulukossa, niin on nyt ihan samassa järjestyksessä kuin tuossa taulukossakin. Eli taulukossa 5 tuntia on tuolla ylhäällä, niin täällä 5 tuntia on ylhäällä ja X alhaalla ihan niin kuin taulukossa. Myöskin täällä palkkapuolella 85 € on ylhäällä ja 250 € on alhaalla. Tämä on nimeltään verranto. Verranto on yksi esimerkki yhtälöstä, ja yhtälössä on aina se X, joka pitää ratkaista, niin verranto on tämän näköinen yhtälö. 2 tämmöistä jakolaskua, suhdetta, on merkitty yhtä suureksi. Tämä verranto lähtee ratkaisuun sillä tavalla, että me kerrotaan ristiin. Mitä se tarkoittaa? Otetaan toi X ja haetaan sille ristiin pari tonne, niin X ja 85 kerrotaan keskenään. Ja 5 tuntia ja 250 kerrotaan keskenään. Eli se on tehty tässä.
Lähdetään kertomaan x:llä toi 85 ja merkitään se tänne yhtäsuuruusmerkin vasemmalle puolelle. Siellä meillä on 85 kertaa x. Tänne yhtäsuuruusmerkin oikealle puolelle tulee se toinen pari, eli 5 ja 250. Nyt mentiin jo seuraavaan juttuun. Eli 5 kertaa 250. Se tuli tänne oikealle puolelle. Nyt toi verranto on muuttunut melko lailla tavalliseksi yhtälöksi. Ne on kaikki yhdellä rivillä siinä ja tuolla on x, mikä meidän täytyisi lähteä sitten loppuviimeksi ratkaisemaan. Nyt täällä vasemmalla puolella on 85 kertaa x. Me ei voida numeroita ja kirjaimia kertoa keskenään, se ei muutu mihinkään, niin tämä pysyy ihan muuttumattomana tämä vasen puoli täällä. Eli tässä kun siirrytään tänne, niin ei tehdä mitään muutosta. Täällä oikealla puolella tätä yhtälöä on 250 kertaa 5. No se me voidaan laskea. Kun 250 kerrotaan 5, niin vastaus tulee tänne oikealle puolelle riviä alemmaksi 1250 tuntia. Eli nyt meidän yhtälö on muuttunut tällaiseksi. Nyt täällä vasemmalla puolella on 85 kertaa x. Eli siellä on 85 x. Yhtä x me vaan kaivattaisiin. Eli tästä kertolaskusta pitäisi nyt päästä jotenkin eroon. Kertolaskun hävittää jakolasku. Eli jos me jaetaan tämä puoli 85, niin se häviää tämä kertolasku täältä pois. Jos yhtälössä tällä puolella tehdään joku laskutoimenpide, niin se pitää tehdä myöskin tällä toisella puolella. Niin sen takia nyt jaetaan molemmat puolet 85. Eli jaetaan tämä puoli 85 ja jaetaan tämä puoli 85. Tällainen näitä yhtälöitä ratkaistaan. Eli tehdään niin kuin käänteisiä laskutoimituksia. Eli kertolaskun hävittää jakolasku. Jaetaan täällä 85, koska täällä on kerrottu 85. Ajatellaan aina sitä käänteistä laskutoimitusta. Sama laskutoimitus tehdään täällä. No kun täällä nyt kerrotaan ja jaetaan 85, niin ne häviää pois. Ne kumoutuu, sanotaan, että ne supistuu. Niin näihin voidaan vettää viivat yli, sinne jää tuo x jäljelle. Täällä oikealla puolella, kun tuo 1250 jaetaan 85, niin siitä saadaan vastaukseksi 14,7. Tällä puolella oli se x, oikealla puolella on 14,7, niin x on 14,7 tuntia. Eli siis töitä pitää tehdä 14,7 tuntia. Eli tässä ratkaistiin nyt ensimmäinen verranto. Lähdettiin liikkeelle siitä tehtävästä, kerättiin ne jutut tuohon taulukkoon ja sitten siitä lähdettiin muodostamaan sitä verrantoa. Siinä piti miettiä se, että onko ne nyt suoraan verrannollisia. Niin jos ne on, eli tässä tapauksessa kun palkka kasvoi, niin myöskin työmäärän pitää kasvaa. Niin silloin me tehdään tämä varsinainen verranto ihan samassa järjestyksessä kuin on ne tuossa taulukossakin. Ja sitten me ratkaistiin se x sieltä. Meillä on semmoisiakin tehtäviä ja juttuja ja tilanteita, missä se verranto ei olekaan ihan suoraan verrannollinen. Katsotaan semmoista seuraavaksi. Se on meidän tässä jo monta kertaa tulla vastaan. Eli kääntäen verrannollinen. Millaiset ne semmoiset tehtävät on? Tässä on esimerkkinä tämmöinen, että 4 ihmistä tekee jonkun tietyn työn 2 tunnissa. Siihen tarvitaan 4 ihmistä, että menee 2 tunnissa läpi. Kuinka kauan samassa työssä kestää, jos työntekijöitä on 3? 1 on sairastunut, 3 on jäljellä, kuinka kauan nyt kestää? Niin nyt sitten taas tehdään se taulukko. Eli nyt meillä puhutaan työntekijöistä, niiden määrästä ja työajasta. Ensimmäisessä tilanteessa meillä on 4 työntekijää ja aikaa kestää 2 tuntia. Toisessa tilanteessa meillä on 3 työntekijää, niin kuinka kauan nyt sitten kestää, kun se 1 on pois? 3 työntekijää joutuu tekemään saman homman. Kuinka kauan kestää aikaa? Nyt täytyy miettiä. Jos työntekijöiden määrä vähenee, niin työajan pitää kasvaa. Kestää enemmän aikaa, jos on vähemmän työntekijöitä. Eli täällä vasemmalla puolella niin työntekijöiden määrä pieneni, niin se aiheuttaa sen, että tällä puolella työajan pitää kasvaa. Tai työaika kasvaa. Eli
nämä työntekijöiden määrä ja työaika on kääntäen verrannollisia. Kääntäen verrannollisia. Tarkoittaa sitä, että kääntämisen jälkeen niitä voidaan lähteä vertaamaan. Niin nyt kun kerran kääntämisen jälkeen niitä voidaan lähteä vertaamaan, niin lähdetään tekemään sitä yhtälöä. Eli täällä vasemmalla puolella nämä on kaikki samassa järjestyksessä, 4 ylhäällä, 3 alhaalla, mutta nyt käännetään. Pistetäänkin toi X tonne ylös ja 2 alas. Tämä on se kääntäen verrannollinen juttu. Kun kerran toinen pieneni ja toinen kasvoi. Niin nyt kun me käännetään se toinen toisinpäin, niin molemmat menee samaan suuntaan. Kääntäen verrannollinen eli kääntämisen jälkeen verrannollisia juttuja. Yes. Eli tuli tämmöinen verranto. X ylhäällä, 2 alhaalla. Tämän jälkeen tehdään ihan samalla tavalla kuin aina ennenkin. Verranto ratkaistaan aina sillä, että lähdetään kertomaan ristiin. Haetaan se, missä on X, se on tuolla. Haetaan sille ristiin pari ja kerrotaan nämä. Eli 3 kertaa X. Se tulee tuonne vasemmalle puolelle. Toinen pari on 4 ja 2. Kerrotaan ne tuolla oikealla puolella. 3 kertaa X ei muutu mihinkään, mutta 4 kertaa 2, siitä tulee 8. Täällä on 3 kertaa X, eli kolminkertainen määrä X:iä. Eli 3 kertominen pitää hävittää. Sen hävittää se, jos molemmat puolet jaetaan 3. Eli jaetaan molemmat puolet 3. Täältä pyyhkiytyy 3 kertolasku pois ja 3 jakolasku pois. X jää jäljelle. 8 jaetaan 3 tällä puolella, siitä tulee 2,6. Eli työssä kestää 2,6 tuntia. Se on enemmän kuin se 2 tuntia, mikä meni siis 4 työntekijällä. Jos sä olisit tässä saanut semmoisen vastauksen, että työssä kestäisi vähemmän aikaa, niin sitten täytyisi miettiä, että okei, missä tämä voi johtua. Se johtuu siitä, että sä et kääntänyt sitä. Eli aina pitää miettiä sitä vastausta. Kuulostaako se vastaus niin kuin järkevältä? Työntekijöiden määrä vähenee, työajan pitää kasvaa. Tässä oli kääntäen verrannollinen, edeltävä oli suoraan verrannollinen. Näin näitä verrantoja ratkaistaan. Moi!